Mielen hyvinvointi kohoaa 50 ikävuoden jälkeen ja itsetunto on huipussaan noin 60-vuotiaana. Verrattuna edelliseen sukupolviin näyttääkin siltä, että ikääntyneiden psykologinen toimintakyky on parantunut. Mutta milloin psykologinen toimintakyky on huipussaan? Ikääntyneet ovat paremmassa kunnossa kuin edellinen sukupolvi. Lihasvoima on kasvanut ja kävely nopeutunut. Mutta ketkä ovat kohottaneet toimintakykyään eniten? Työurien pidentäminen vaatii uusia eläkepoliittisia päätöksiä. Työkyvyn puolesta useat voisivat jatkaa työssä 65-vuotiaana. Tyssääkö työura ikäsyrjintään tällä hetkellä?